Moikka moi. Minä olen Tomi Hiltunen ja en voi nyt olla mainitsematta tällaista sivulöydöksestä, minkä tein. Itsellä siis terveysprobleemat alkanut noin 8 vuotta sitten ja ne alkoi nimenomaan tuolta suoliston puolelta. Etenivät sitten niveltulehuksiin ja hermosto oireisiin. Vaikuttavia tekijöitä itsellä oli paljon, niin kuin teilläkin, niin kirjo on laaja, mutta siellä oli paljon ylikuormitusta monella saralla ja sitten oli punkin aiheuttamia juttuja ja monen asian summa. Ja nykyisellään silloinen työ jäi silloin pois ja nykyisellään vähän enemmän harrastuksenakin tämä hoitopajan toiminta taas hieron ja ohjaan oikeaan ravintoon ja teen energiahoitoja. Ja ravintolisienkin kanssa pelannut paljon, koska siellä on ollut myös hyviä, mutta tämä on taas täysin niin kuin poikkeuksellinen uusi tuote koko Euroopassa, joka vaikuttaa hermoston kautta. Ja minä lähdin hakemaan itselleni niin kuin korjausta tuohon hermoston tasapainoon. Ja tämä, kuinka nämä vaikutti suolistoon, niin tuli mulle sitten puskista niin kuin jättiläis hyvänä yllätyksenä, niin ajattelin, että tehdäänpä pieni slaidi tästäkin. Eli tämä uusi teknologinen, oikeastaan sanoisin neuropuolen niin kuin läpimurtotuote on laastari, josta ei ihon kautta niin kuin elimistön imeydy yhtään mitään, vaan siinä laastarissa on kuvio. Eli yksinkertaisuudessaan kuvio koskettaa ihoa, antaa ihoreseptoreille hermostolle tietynlaisen ärsykkeen ja aivojen kautta se tulee sitten meidän elimistön oikeanlaiseksi toiminnaksi. Ja kaikki laastarit niin tasapainottaa niitä elimistön omia toimintoja niin kuin niiden pitäisikin toimia. Ja olin todella skeptinen tähän, kun yksi jalkahoitaja mulle tästä soitti, että hei, tämä saattaisi sua kiinnostaa, että sulle voisi olla hyötyä tästä. Että no kerropa, mistä on kyse. Ja 2 kuukautta on siitä, kun aloin kokeilemaan. Ja on enemmän kuin tyytyväinen. Kooltaan on noin pinta-ala sama kuin tulitikkuaskilla, vaihettaan kerran vuorokaudessa. Vaikutus alkaa heti, eli heti kun se meidän se hermosto alkaa skannaa sitä kuvioa, niin alkaa vaikutukset tuntumaan. Ja siis todella vakuuttavat tutkimukset on tehty, tätä asiaa on noin 14 vuotta tutkittu ennen kuin on päädytty, että näin laastarikuvioilla saadaan se hermosto toimimaan oikein. Eli ei vaadi meiltä mitään ruokavalion muutoksia, ei aiheuta minkäänlaisia sivuoireita eikä yhteisvaikutuksia minkään kanssa. Niin tämä on ihan huikea ollut tämä tuote. Laastareita yhteensä on 12. Minä nyt pari vaan nostan täältä, mitkä oikeasti mulla itsellä on vaikuttanut siihen suoliston toimintaan. Ja se on toi Liberty ja Defendi, ne ihan ykköset, mitä 2 kuukautta sitten aloin käyttämään. Sinänsä joo, hassu oli vielä, että samaan aikaan edellispäivänä aloin käyttää näitä laastareita. Seuraavana päivänä mulla oli tähystysaika, joka ei tietysti niin kuin miellyttävä kovin ole, mutta suolisto-oireet väheni äärettömän paljon sen tähystyksen jälkeen. Ja mietin, että mikähän juttu tämä on. Vaikka mulla on tarkka niin kuin vuosien saatossa tullut se ruokavalio, että mikä on hyvä, mitä syön, mistä ei tule oireita, mutta siltihän se pakki välillä kuplii ja on niitä oireita. Mutta sitten minä vasta tajusin tai hyväksyin ajatuksen, että oikeasti nämä laastarit vaikuttaa myös sinne mun suoliston ja ruoansulatuksen toimintaan. Ja ensimmäinen laastari, minkä otin käyttöön tuon Defendin kanssa yhtä aikaa, niin Liberty on semmoinen, joka vaikuttaa meidän koko hermostoon tasapainottavasti. Kaikki muut laastarit vaikuttaa taas kapeammalle sektorille. Ja
Tämä on ollut äärettömän hyvä. Ok, se lisää energiaa, tasapainoa, liikkuvuutta. Lihasten liikkuvuudessa huomasin tämän heti. Mutta sitten myös se neurologinen tasapaino. Huomasin sen mielen tasapainossa. Ja se, että minä en enää niin impulsiivisesti reagoi mihinkään ärsykkeisiin, vaan osaan ottaa ärsyttävätkin asiat kimpoilematta niin kuin vastaan. Ja toinen, oikeastaan se lemppari varmasti, mikä myös vaikutti, niin on tämä Defendi, joka vaikuttaa immunipuolustukseen, verenkiertoon, sitä kautta pallautumiseen, kuona-aineiden poistumiseen ja parempaan ravinnon imeytymiseen. Näin ollen. Niin näiden kahden laastarin yhteiskäytöllä mulla nyt on 2 kuukauteen ollut 2 päivää sen verran, että on juoksuttanut vessassa. Ja se on ollut ihan itse aiheutettua, kun on tunkenut vehnää menemään, mistä tietää, että se tuleekin. Ja mutta äärettömän tyytyväinen olen tähän niin kuin tavallaan sivuhavaintoon, että se suolisto on rauhoittunut niin paljon. Ja myös tämän käytön aloittamisen myötä niin mun painonlasku, minkä takia myös siellä tähystyksessä kävin, niin se painonlasku tipahti, pysähtyi ja lähti tulemaan takaisin sitä painoa, mikä tarkoitti, että suolisto alkaa toimia paremmin ja ei mene vaan tavara läpi, eli imeytyy. Kolmantena, mikä vaikuttaa myös jonkun verran, niin tietysti kun stressi aina vaikuttaa myös sinne suoleen, niin tämä on puhtaasti sitten stressiä tasapainottava. Itse käytän sitä vaan, että olen saanut paljon paremmin nukuttua tämän kanssa. Tällainen informaatio pläjäys vaan noista parista laastarista, että toivon mukaan tästä on joillekin hyötyä. Kuka haluaa kokeilla, niin lämpimästi suosittelen jotakin ihan erilaista. Mun ei ole 2 kuukauteen tarvinnut yhden ainutta ravintolisää juttua syödä, että eikä maitohappobakteeria, ei mitään, millä sitä vatsaa rauhoittaa, vaan on mennyt se oman ruokavalion mukaisesti. Eli tuossa oli ne Liberty, Defendi, kaksikko ja Peace on hyvä lisä. Hyvä lisä tuossa ja mielellään saa soittaa, laittaa viestiä ja neuvon ja opastan käytön. Ja tuosta hoitopaja.superpatsi-osoitteesta, niin jos käy tilaamassa, niin eka tilauksesta saa 25% alennusta. Ja se alennus, kun maltat vaan mennä siinä ostoskorissa eteenpäin, niin se tulee just ennen maksun hyväksymistä, niin siellä ihan viimeisessä vaiheessa vasta se alennettu hinta niin näkyy. Että tällainen järjettömän positiivinen yllätys on tullut näistä hermostoon vaikuttavista laastareista itsellä, että voin lämpimästi suositella. Kiitoksia ajastasi. Moi.